Tänään näytän, miten Nissan Leaf-sähköautoa voidaan käyttää sähkökitaran vahvistimena. Mulla on tässä lattialla tai maassa sähkökitara ja tässä platalla täyssähköauto. Lisäksi tarvitaan kitara-efekti tai etuvahvistin, tässä tapauksessa Line 6 Pod HD 500 ja kasapiuhoja. Kytken sähköt Line 6 kitara-efektilaitteeseen. Sitten kytken kitara-efektilaitteen ulostuloon Nissan Leaf sähköauton Connect-järjestelmän AUX sisäänpäin. Seuraavaksi kytken kitaran efektipedaaliin halpa sähkökitarakin käy. Näin. Seuraavaksi käynnistän auton tai laitan siihen virrat päälle. Näin. Radio on AUX sisäänmeno kytkettynä. Ovi kiinni. Sitten otan kitaran. Ajan säästämiseksi olen virittänyt sen etukäteen. Pistän auton takapenkille. Ja musiikkia voi soittaa tietysti mielensä mukaan, mutta parhaiten tähän testi käyttöön sopii Motorheadin Ace of Spades tai Metallica. Sähkökitara ja sähköauto.